Ei, mutta nyt tullaan, kun puhuttiin, että potissa tulee hyvä semmonen tuulahdus. Hurrikaani, joku Barbara tulee sinne. Niin. Mä otan joku pyörän pumpun ja rupeen puhaltelemaan niitten naamalle. Ei mikään lehtipuhallin tulee. Lehtinen tulee. Ai Lehtinen. Sillä mä luulen, että noin niin Zoe ja noin niin Zoe ja Kasiks luulee, että meillä on Jasuo ADC ja Janna support. Mä ootas vaan, kun ne avaa läpi. Ootapa vaan, kun ne näkee mun supportin sen. Longsword jo Jannalla sillä on hää. Annan kaivamaan tänne meille kuoppaan ja valmis. Okei, mä kaivan. Auto kaivataan siihen. Laita sinne, että maybe. In time. Ui, mä osuis! Perhänä mä en voinut uutta. Janna pistää tuulettimen päälle, nyt lähtee. Sattuuko? Mä oon siellä luo ainakin. Katos. Janna ADC. En sattuu siellä. Kato, sinne menee. Ah, sieltä tulee Morgana. Nyt mulla on muuten hävitty tää lane. Kato nyt, kun se lähti hienosti. Tää mun cleanse ei toimi, tää on ihan perisi. Mä hakkaan turpakia raiskaa. Mä oisin voinu oikeesti, jos se ei ois mennyt puskaan, mä oisin saanut se. Niin Jasuo, juketa... niin... Mä juketin sitä se jos... Et sä jukettanut sitä yhtään kyllä. No, on tää aika. No mikä... Kato nyt mikä äpi on sieltä. Oota mä tuun. Oh! Just viime hetken. Sieltä tulee. Mene pois. No mitä sä Jani? Sä oot ihan turhaa. On siis, sä et tehny mitään. Mä hiilasin nyt sua. Vittu, miks et hiilannut paremmin? Tämä me vedetään ihan hyvin. Mä uhran tossa sun takia kolme kertaa. Miika, tää on Miika, mayday. Meidän botlanein tuuletin meni oikosulku. Tippu vesiläyttäkkö? Mä se ohjekirjassa ei sanottu, että sitä ei saa tiputtaa tonne niin uimaltaan se. Se jostain syystä se ei toimi yhtä hyvin uima-altaassa, kun se toimii se pois. Jos tais nyt Amerikka, me voitais haastaa oikeuteen tätä firmaa. Sitä ei sanottu ohjeesta, että kissaa ei saa laittaa pesukoneeseen. Ei siellä muuten Jani nyt muuten pois sieltä poika. Miks? Aha, vaan. Joo. Hyvin menee. Nössö, tää kääntö 1v1 mi. No niin, nyt se Joey. Mä se jos tosi lähtee hakee teetä. Eno. Pärjää sä tän. Mitä näette? Joo, ihan hyvin itseasiassa täällä pärjää kyllä. Ei täällä kyllä missään niinku ongelmaa. Nyt on muuten paha paikka täällä. Mä tuon tossa. Pelastan sen. Kiitos. Uljas AP-prinssini tuli. Hiljaa, knokkappaan. Nyt knokkappaat jonkun. En ajatellut. Mä ajattelin selvitä hengissä. Aha. Kato, mä peittäisin sen käyttämään kaiken muuta, että saat tän hengiltä. Siis sinun uljas noksiaaninen. No mitä ei! Auta. Okei, mä sajas sit invertiin. Ehkä joo toisenkin. Ehkä joo toisenkin. Tähän menee ihan hyvin, mulla on assista jäi jo 5. Mulla on niin on. Miika mua supporttaa vai Janna ADC? Miika toi sun A... Miika toi sun A ei nyt oikein vakuuttanut mua sillä A. Mikä tää Tryndamere on tapa nyt se? Niin, Jani, auta. Tapetaan se! No me kuollaan tänne. Älä, hei, luodit sattuu!
Mä luotin suu! Ja niin. Ossi, miksi sä käännyit? Sieltä tuli Tristana. Why did you do this to me? Ei mit... Ah, siellä on Morgan. Kusken nyt vaan. No kusken. Tää on väistämätöntä. Kusken nyt vaan. Aha. Mä sain tornin puoleen väliin. Ossi, come on. Mä tein kaikki työn, sä ettei kuole. Hei, tappakaa nyt joku, mä haluan assistia. Hyvä, Miika. Mä enää saanut assistia, tää on ihan huono. This has to be the worst trade in the history of trade deals, maybe ever. Hetkonen, Jani, käydäpä katsoa, onks sinä ready. Aha, niillä on Nashori. Ui saatana, nyt tähti henki! Juoks tänne näin, väärä suuntaan! Hermanni! Pähkimmän pelastetaan ja oikein. Mä tuun. Apua! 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 Sori, jos ei mitään tehtävissä. Oi, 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 oi. Ossi, vitu homo! Tää kyllä meni nyt niin hienosti. Ossi, mä tulin pelastaa sut ja saa tapoit sun. Sitten potki. Tapas se nyt se. Aha, hyvä. En mä sano assistia siitäkään. Nahaa, nyt siellä kuolee. Kasiksi. Toi kasiksi. Kasiksi kyllä niinku... Ei jaksa kärryä noin raskasta kasiksi. Pelätkää minua, täältä tulee 0-4... 0-4 AD, Jonna. Yy, sootana! Mä sain tapon! Kuulehan nyt paikalla viimeinen kerta, kun tulet tänne näin. Lass hakkas. Mä hakkaan se. Auta. Auta. On pelastas. Miika, sä et auttanut mun. Mä sain kaks peitsiä täkkiä, et niinku. Missä on minun noksianinen urhoni? Ei vittu, sä oot kuollu. Ei täältä tulee sun hemaiseva rinssi, niin AD. Hemaiseva rinssi. Sä oot ihan persetä, mutta ei saa. Oi! Mä kanselasin. Ai kato, mä väistin sen. Aha. No mikä nyt, sä menit kuolemaan ilman minun lupaa. Ossi, sun syytä sä kato, varvi kultaa, mut ei sultanutkaan. Mä ajattelin, että mä flashään, kato, mä näytän sen mun flash-skilleen. Miksi minä? Auttakaa, pojat! Ei! Siis nervi. Ota nyt, mä tuun sieltä! Oi, mä sain! Nyt mennään. Nyt sieltä tulee vaan kaksi krittiä ja mä kuolen. Tuun justiin mielisairaaks. Hetkonen, tuolla on muuten varvikki. No katoppa, tuo printscreen tuli 6 kertaa puttua. Vittu! Mä mun mielestä ois ihan fiksu, kun toi VV ultaa, mä voisin ultata se. Avo. Joo, Juke. Käveli ympyrä vaan. Ei nyt kasiks sun onhan vaan, se ei me saada sitä kuitenkaan farmataan vaan. Aha, ne ottikin Drake. Aha, ne otti kummatkin. Ne ottivatkin Baronin. Oi, nyt kasiks meni. Ei, kasi... Ei ihan, ei sitten. Tämä show on aika rimpi. Ei oo, mä menen auttaa sitä. Ihan kunnossa. It's okay. Ja se on kuollut, se on jo parhaimmillaan, kun se on kuollut. No niin, pojat, nyt pistetään nää paskaks. Ossi, nyt kunnon kuu.
Nyt on viimekin hyödyt yhdyskunnalle. Okei, assisti. Ei, mutta mä oon skeilaava champion. Mä tarvin niinku... Mä tarvin late game, että mä tarjon. Tulhars. Oi, nyt Tula kyllä joo. Tula. Miksi minä? No... No, koska minä en oo siellä, johtaisikö siitä? Ois sillä tuo. Ota mulle, tappu, tappu. Oi! Oi! Nyt mennään tappaa Syndra. Ja Syndra tappina me saattaa olla helpommin sanottu kuin tehty. Mistä sä arvasit? Otti vaan pelastaa sut. Hienosti meni. Mä tiesin, että mä voin luottaa sun. Hyvä. Face the wind. Mä katsoin, että sieltä tulee full HP kasiksi, jolla on puol HP Syndra. Sitten se mahdollis olla okei, okay, kasiksa tapoista. Mä menen nyt kauppaan, mä tuun kaupasta ulos, kasiksi kuoli. Aha. Tää slovaa ikävästi. Eikö saa kun Jani tapon? Sun totuuden hetki meni. Ai hard. Ets. Ei mä sano etsiä sinne. Joo, pystyy uutta sitä reporttia sulle. Mä reporttaan Zoe.